Nyt ollaan Torrevieassa Aquas Nuovesissa ja mennään katsomaan yläkerran duplex-atikoa. 87 neliöä, 3 makuuhuonetta, 2 kylppäriä, tai toinen on veski, toinen on iso kylppäri. Loistavat näkymät, todellinen helmi. Asunnossa on myöskin valtava kattoterassi, josta on upeat näkymät yli Aquas Nuovesin, Torreviehan ja suoraan Välimerelle. Eli kun tullaan sisälle, niin oikealla puolella on keittiö ja se on hyvin varusteltu. Erittäin valoisa, mukavassa kunnossa. Iso ikkuna, on mukava tehdä leivoksia ja ruokia. Sitten vastakkaisella puolella on alakerran makuuhuone. Siihen mahtuu näppärästi parisänkyä ja tässä on myöskin ilmastointi. Ja länteen on ikkuna. Nämäkin huonekalut kuuluvat kauppaan. Sitten alakerrassa on myöskin veski ja se on tosi hyväkuntoinen, mukavan tilava, mutta tosiaan tässä ei ole suihkua. Ja sitten tullaan olohuoneeseen, jossa on tilaa ja tässä on myöskin oma ilmastointinsa. Tilaa on käytetty hyvin hyväksi pitkällä sohvalla ja täällä on esimerkiksi kaapit sitten portaiden alla. Ja tietenkin kun ollaan olohuoneen puitteissa, niin on suoraan lasitettu terassi, josta on merinäkymät. Edessä on puistoa ja tänne mahtuu hyvin ruokapöydät, tänne mahtuu hyvin sohvat, niin edespäin. Ja tietenkin lasitus on sitten mukava talvioloissa, kun on lämmintä. Mennään seuraavaksi katsomaan yläkertaa. Yläkertaan johtaa graniittiportaat ja on sopivan leveät, mahtuu kulkemaan ja pystyy tuomaan huonekaluja sitten paikan päälle. Täällä ylhäällä on sitten täyskylpyhuone. Tässä on hyvin keskellä tilaa, eli kaikki kalusteet on reunoilla. Täällä on myöskin ikkuna, että saadaan ilmanvaihtoa tänne. Ja se onkin mukava, kun alhaalta on ikkuna auki ja täältä ylhäältä, niin mereltä tuulee, painaa ilmaa ja täältä menee pois, niin kylppäri kuivuu. Yläkerran toinen makuuhuone on siis ikkunaltaan kohti länttä. Erittäin tilavaa, että jos ajatellaan normaalit sängyt ja sen jälkeen on vielä melkein 1,5 metriä tilaa takana, niin näissä on todella paljon tilaa, että on ilmavuutta sitten. Ja myöskin ilmastointi löytyy. Yläkerran päämakuuhuone on sitten merelle päin. Täällä on myöskin ilmastointi. Tämä iso sänky kuuluu tietenkin kauppaan ja tämä on myöskin aika iso kokoinen, että on tilava makuuhuone hengittää. Paljon kaappeja ja hyvin toimivat kalusteet, että on ihan priimakuntoista täälläkin. Sitten mennään ulos katsomaan terassia. Tämä on reilun kokoinen myöskin ja puhutaan suorilla merinäkymillä päämakuuhuoneesta, että yli kaupungin, yli Aquas Nuovesin ja kohti merta. Varastoon voi jättää siivoustarvikkeet tai mitä muuta sitten, esimerkiksi ulkokalusteita, mutta ovat näppärästi saatavilla sitten suoraan tästä terassilta. Ja sitten mennään vielä ylös katsomaan kattoterassin tunnelmaa. Sitten ollaan kattoterassilla. Tää on todella huikea privaattipaikka.
Täällä on lasitusta ympärillä, että jos tuntuu siltä, että tuulisi liikaa täällä ylhäällä. Mutta katsokaapa näitä näkymiä. Täällä ollaan todella upeilla alueilla ja ajatellaan, että täällä vietetään iltaa ja yötä, niin on erittäin poikkeuksellinen tila. Tässä on tilaa varastolle. Tietenkin varasto löytyy, se on noin 4 neliötä. Tänne voidaan tuoda kesäkalusteita. Täällä on grilli valmiina, eli ei muuta kuin makkarat mukaan ja hiilet ja lähdetään grillailemaan. Taloyhtiöllä on myöskin aivan loistava uima-allasalue. Että täällä on iso allas, lasten allas, paljon tilaa. Täällä on veskit, eli tänne on mukava tulla pikkulastenkin kanssa viettämään päivää ja pulikoimaan. Ja sitten kun allas ei ole tarpeeksi, niin lähdetään merelle. Sinne näkyy suoraan myös uima-allasalueelta.